Ja näin lähdetään. Katsotaan ensimmäinen mutka nätisti tulee jonossa. Hieman siellä Petele kirjoittaa alas tulossa, mutta saa pidettyä auton siinä paikallaan. Lähdetään letkassa vetään pöytään. Siinä Pete, Joona ja Karri. Ihan peräkkäin tullaan neulan silmään. Joona pääsee jo käymään siellä sisäpuolella, mutta ei pääse ohitte. Joonalla kirjoittaa, Karri joutuu jarruttaa ja tipahtaa sieltä sitten radalta pois. Nyt siellä on nelosessa sitten pieni kasa, siitä päästään. Nyt suoralla auto sitten, ja näin suoralta saatiin kaikki autot eteenpäin. Siellä Pete ja Joona niin taistelee tuosta kärkipaikasta. Joona etsii ohituspaikkaa siellä koko ajan kyttää, mihinkä Pete jättää sisälle tilaa, mutta kun ei, Pete vetää kyllä linjan niin kiinni kuin vaan pystyy. Pikkasen pompottaa suoralla Petellä, Joona pääsee aika lähelle suoran päähän. Sitten tullaan tähän neulan silmään, siitä tupla ylitte, edami ylitte, mennään hevosen kenkään. Kolmantena tällä hetkellä Kutvonen, neljäntenä Wallander, siellä kans hyvä taistelupari. Ja nyt Pete on saanut siihen tommosen metrin kaulan Joonaan, eli ei oikeastaan mitään siihen, kun pienenkin virheen teet. Nyt siellä Wallander käy jo Kutvosen edellä, mutta Kutvonen saa sieltä autot takaisin linjalle ja Wallander on siinä neljäntenä, Kutvonen kolmantena, ja sieltä sitten Karri on tulossa tähän samaan letkaan. Nyt Joona etsii todella Petestä ohituspaikkaa, siellä kärjessä taistellaan. Vähän käy Petellä auto putken päällä, Joona pääsee lähelle. Katsotaan suoran päähän, pikkasen kirjoittaa, Pete saa pidettyä auton kuitenkin niin keskellä linjaa, että Joona ei pääse ohitte. Katsotaan Joonaa vierellä, mutta ei pääse sieltä. Pete saa suljettua linjaa seuraavaan mutkaan, tullaan pöydän alastuloon. Hyvin Petellä vähän pystyssä hyppää, saa pidettyä auton kumminkin sisämutkassa, ei lähde siitä kirjoittaa. Katsotaan ajoaikaa, on vielä 3 minuuttia jäljellä. Nyt mennään ihan peräkanaa tonne pääsuoraan päähän, Joona pääsee sisälle. Pikkasen otetaan yhteen, mutta ei sen enempää, pientä kylkikontaktia päästään jatkamaan. Joona etsii kyllä totisesti ohitusta. Nyt kirjoittaa Petellä tuolla alastulossa, saa auto siitä hanskaa. Vielä lähdetään menemään, Petellä nousee auto kanttarin päälle, tullaan ihan peräkanaa tonne nelosen alastuloon. Petellä menee leveäksi, Joona päästää ohitte ja mennään pääsuoran päähän. Nyt alkaa Pete etsiä. Joona alkaa auto letkun päällä, saa suljettua. Vielä ilmassa hypätään ristiin. Nyt Pete hyppää tuossa tuplassa ohitte. Katsotaan, Joona lähtee seuraamaan. Todella lähellä ajetaan koko ajan. Pientä kontaktia sinne tulee, mutta ei mitään suurempaa. Katsotaan, saako Pete otettua siihen vähän eroa, mutta Joona kyllä lähtee puskemaan saman tien. Kummallakin on parhaat kierrosajat 236, 234. Nyt Joona oli rinnalla jo, ei pääse kumminkaan ohitte, kun Pete on siellä seuraavaan mutkaan sisällä. Tullaan pöydän alastuloon, Joona ottaa ehkä vähän paremmin alas, pääsee ihan perään neulan silmään. Siellä etitään kyllä ohitusta koko ajan, suoran päähän se pystyy tekemään aika helposti. Nyt Petellä kirjoittaa suoran lähdössä, Joona ja Pete osuu yhteen, Pete antaa sijoituksen takaisin, lähdetään ratkaistaan homma ajamalla eikä tommosella pienellä vahinkokontaktilla. Suoralla kun mennään auton pomppiin, niin siinä saattaa vähän osua. Joona menee kärjessä, Pete toisena. Tullaan neulan silmään, toinen neulan silmä, lähdetään kiipeen mäkeen ylös. Ajoaikaa vielä minuutti 25 sekuntia. Katsotaan Peten vastaus tähän Joonan vauhtiin. Nyt siellä otetaan sitten Silpolaa kiinni. Eli Silpolan takana kärkipari. Luultavasti kyllä tuntee kummatkin autot aika hyvin väritykseltään. Pete pääsee ohitte, nyt Joona vähän tuuppaa sieltä takaa, mutta auto pysyy kumminkin vielä hanskassa. Katsotaan, Pete on kyllä rohkea ohituksen, tekee hypyssä, hyppää siihen ihan vierelle ja siitä pääsee ohitte. Tullaan tuplat, Joona ihan perään tulee alas. Joona pääsee ohitte, Petellä pikkasen kirjoittaa siellä montun pohjalla. Nyt Joonalla nousee keula pystyyn tuolla, kirjoittaa, Pete pääsee karkuun. Joona tippuu tollaisen 3 sekunnin päähän, Pete saa siinä kyllä hengähtää pikkuhetken. Joona joutuu polkemaan tosi lujaa, että saa kiinni. Katsotaan, siellä sitten Joeli on kolmantena, missä Joeli menee. Joelillakin on hyvä paikka siinä, 20 sekuntia ajoaikaa. Nyt Joeli kippaa, mutta seuraava auto on todella kaukana. Järjestys on tällä hetkellä Ström, Haatanen, Wallander, Kutvonen, Halonen, Salmela, Söderlund, Kervola, Silpola. Ja siinä vielä on
parisen sekuntia ajoaikaa. Nyt aika on täynnä. Eli aletaan tulemaan maaliin. Joeli tulee täältä 3. sieltä maaliin. Kutvonen 4. Missäs kärkipari menee tuolla kiipeä mäkeä ylös. Siinä ei mitään suurempia. Sitten täällä tulee Kervola ja Söderlund maaliin. Sitten tulee Pete voittajana maaliin, pääsee noin. Ja Joona maaliin vielä. Salmelakin ilmeisesti on joutunut